Kahlasi 1-8. Mulla on molemmilla ristikoilla näitä, se Ipsi-ristikko ja 3GR. IPSC-ristikossa on 3 täplää, mistä se keskimmäiseen syttyy valo. Hyvin laaja näkökenttä ja erittäin kirkas täplä. Niin kuin helppokäyttöinen korotorni. Mukana tulee tämä throw-leveri, 2 eri pituutta. Itse tykkään käyttää tätä lyhyempää. Hyvää siinä on se, että sen paikan, missä se on milläkin suurennoksella, niin voi itse valita. Ja vipu on käännetty niin, että kun se on pystyssä, niin mulla on 3 suurennos. Jos pitää vaikka 1 kääntää ja ammutaan 50, niin kun ammutaan 10 metri maalia on 50 peltiä, niin mä käännän sen vaan koko lailla pystyyn tuon vivun, niin mä tiedän, että on niin kuin good to go.